ei sitä oikein rankaksi voi sanoa. Täällä on tosi paljon vapautta itse päättää, että miten opiskelee, joten se on justiinsa niin rankkaa kuin sitä itse tekee. Mun mielestä opiskelu on ollut sopiva haastavaa. Opiskelu on ollut osa-alla aika rentoa, että läksyjä ei hirveästi tuu ja kaikki sujuu hyvin tämän harrastuksenkin kanssa. Hyvin on jaksanut, että mun mielestä on ollut ihan sopivan verran kokeita ja läksyjä. En sanoisi, että opiskelu on ollut liian rankkaa, mutta kyllä niitä haasteitakin löytyy. Opiskelu on ollut sopivan vaativaa, mutta ei liian rankkaa. Se on ollut itsenäistä ja käytännönläheistä. Osao. Kaikki on mahdollista.